Mä näen sen näin. Saatte olla tästäkin eri mieltä. Pistetään keho kuntoon, se jaksaa toimia. Hallitaan mieltä, ei ole koko ajan sitä stressikuormaa siellä. Ja tehdään niitä asioita, mistä oikeasti tulee hyvä fiilis ja semmoinen, että vau, tätä mulla pitäisi tehdä. Uskallan väittää, että silloin tapahtuu, en jaksa kirjoittaa, kun paljon helpompaa näin, tapahtuu yhteisöllisyys. Tapahtuu se, että oikeasti se elämäntarkoitus menee siihen, että me tehdään asioita, jotka hyödyttää toisia ihmisiä. Uskallan väittää, että silloin kun me seurataan sitä sydäntä, se aina lähtee siihen, että me pikkusen unohtaa sitä omaa ehkä hyvinvointia, tai ei omaa hyvinvointia unohtamatta, mutta kun se oma hyvinvointi on siellä, niin se mahdollistaa se, että me päästään jakamaan rakkaita asioita, päästään jakamaan yhteisöllisesti, me päästään tekemään perheitä, päästään luomaan tavallaan tiiviitä kontakteja ihmisten kanssa. En tiedä, onko näin pikkusen alkaa olemaan semmoinen fiilis. Kyllä, mä tiedän. Yhdenkö yksteis? Tietyllä tavalla. Ja tavallaan niin kuin tässä tulee se mun mielestä, milloin se kokonaisuus vasta alkaa olemaan siinä. Ei silloin mun mielestä mitään väliä, jos ihminen voi aivan superhyvin, mutta se jossain luolassa fiilistelee. Sekin on jonkun polku. Mun polku se ei ole mennä tuonne kaapupistään ja ajaa hiukset pois ja olla tuolla luolassa yksin, että kaikki on hyvin, kaikki on hyvin. Mä saan suurimman kiksi siitä, että oikeasti mä pääsen näkemään ihmisiä, oppimaan, jakamaan. Eli silloin mulle toteutuu se, että oikeasti mä tunnen olevani osa yhteisöä. Mä tunnen sen, että vitsi, mä pystyn ehkä antaa jotakin tälle yhteisölle. Mikä on se sun juttu? En mä tiedä. Mutta hyvä niitä on fiilistellä, että mikä, millä tavalla sen saa sen yhteisöllisyys siellä toteutua. Mun mielestä se voidaan myös yhdistää näihin kaikkiin, että esimerkiksi ravinto, niin jos sä saat vaikka yhteyden suoraan sinne tilalle, aivan mahtavaa. Silloin sä saat sen kontaktio siinä. Liikkeessä, jos sä saat oikeasti yhteisöllistä liikettä. Aivan parasta. Kyllä me yksinkin tykätään treenata, mutta sitten kun me päästään yhdessä treenata, aivan parasta. Mielellä oikeasti me päästään jakamaan niitä. Meillä ei tarvitse kantaa yksin niitä säkkejä, me päästään puottamaan niitä hiekkasäkkejä yhdessä jakamalla. Ja sitten vielä tuo sydän, että kun me kai mitä enemmän meistä ihmiset jakaa sitä omaa sydäntä ja seuraa sitä omaa sielun polkua, niin hyvin todennäköistä, että me päästään yhdessä tekemään sitä. Milloin päästään sinne yhteisöllisyyteen ja elämän fiilistelyyn. Aika kova meini. Aika kova meini. Kiitos. Mm.